Tämä video on mahdollistettu EA Game Changerin kautta, eli kiitos EAlle tosi paljon, kun mä sain tämän lisäosan etukäteen. Moikka vaan kaikille! Tänään me aloitetaan uusi Let's Play, eli tuli uusi lisäosa. Jos te ette ole nähnyt mun esittelyvideoita siitä, niin käykää ihmeessä kattoo kaksi viimeisintä videoa, jotka tuli eilen. Mutta tänään me aloitetaan Let's Play tästä uudesta lisäosasta. Mä en tiedä, kuinka pitkä tää Let's Play tulee olemaan, kun tässä on semmonen ns. Tarinajuttu. Eli jos et sä haluu spoilantua, niin älä kato näitä videoita, että vaikka sitten jos sä ei tyyli itse osta tän, niin varmaan sit kansi kattoo, kun sä oot pelannut sen itse läpi tai silleen. Mutta mä ajattelin siis esitellä tän simin, minkä mä oon tehnyt, ja tän nimi on siis Jemina Lahtinen, että noi tuli randomisti, mä ajattelin, että se kuulostaa hyvältä, niin mä laitoin nyt ton nimi on Jemina Lahtinen, ja tällä on siis arkiasuna tämä asu, tää on ihan sairaan kiva, sitten tällä on juhla-asuna tämmönen, mä laitoin tälle blondit hiukset, koska tosi moni on sanonut mulle, tai joku pari tyyppi oli kommentoinut, että koska mulla on aina niinku, tummahiuksisia tyyppejä, niin mä ajattelin, että mä voisin nyt laittaa sitten ihan blondin tyypin, ja koska äänestyksessä oli jotain 6000 ääntä, ja suurin osa halusi siis, että pelataan naisella, niin nyt meillä on tässä nainen. Ja tässä nyt näkyy vähän mitä vaatteet. Mä laitoin tämän bileasoon muuten tosi kiva, kun toi paita oli kiva, ja näin host itse sopi tohon hyvin. Sitten löytyy uima-asu, kuuman ilman asu. Nämä shortsit oli tosi kivat, mitä mä laitoin. Nämä on leffailta kamaasta näköjään. Mutta tällainen, ja sitten kylmän ilman asu on tämmönen. Eli nyt me aloitetaan tällä Let's Play. Sitten vielä tämän tavoitteista itse asiassa. Mä laitoin tälle tämän Strangervillen salaisuustavoitteen, että mä haluan niinku selviyttää tämän, että minkä takia kaupungin väki käyttäytyy oudosti. Sitten meillä on ihan vaan perus silleen, että me ollaan reipas, nero ja hyvä. Mä laitoin reipas sen takia, että koska me ollaan varmaan aika paljon ulkona ja kaikkeen, että tämä jaksaa tehdä kaikkea. Mä haluan siis, että tämä aloittaa sen armeijan, koska tässä voi aloittaa armeijan. Ihan sikasiistii. No niin, me laitetaan tää muuttaa Strangevilleen. Täällä siis on nyt vaihtoehtoinen, että me rakennettais oma talo, mutta mä en halua rakentaa. Täällä on kaksi talovaihtoehtoa. Periaatteessa mä haluaisin muuttaa tähän lohko 4-2, koska tässä on silleen niinku vaan, että tämä herttainen kotin Strangeville Plasan sydämessä sopii uusille tulokkaille. Silleen, että tää olisi ihan meille hyvä, koska tää on niinku näiden kaikkien juttujen lähellä. Mutta koska tän tiedot niinku on paljon mielenkiintoisemmat. Tai siis lukee, että lohko 4-2 oli ennen erään paikallisen salateoreetikon koti, mä en saa puhua. Eräänä päivänä hän vain päätti lähteä ilman varoituksen tai ilmoituksen sanaa, noin vain. Tutkimuksessa löytyi outo lappu, jossa luki jotakin vastauksen löytämisestä, kysymykseen elämästä, maailmankaikkeudesta ja kaikesta muusta sellaista. Asukas jätti jälkeen sai jopa kaiken omaisuutensa, eli sellaisen vanhat tavarat. Salaliittoteoreetikot ovat kyllä kummaa sakkia, mutta on sinun onnesi, että lohko 4-2 on nyt vapaana. Me muutetaan siis lohko 4-2, ja muutetaan tänne kalustettuun, muutetaan jossain vaiheessa sitten ehkä niinku parempaan kämppään. Mä en nyt ainakaan alkuun vielä muuta tästä kämpästä mitään, että niinku mä en remontoi tässä vielä mitään. Okei, eli nyt me saavuttiin tänne tontille. Tervetuloa Strangervilleen. Asukkaitamme omituisempia ovat vain kasvimme, niin on noita. Alat pian ymmärtämään kaupungin mottoa saavuttaisi paikkakunnalle. Osa asukkaista käyttäytyy oudosti ja kaupungilla liikkuu paljon armeijan väkeä ja tieteilijöitä. Tämä on oikeasti niin siistiä. Kysele ihmisiltä, okei, eli ne voi niin kuin kertoa mulle tai valottaa outoa tilannetta. Ja tämä on siis nyt tämä meidän tontti. Tämähän näkyy siinä trailerissa, sen takia mä oikeastaan tänne halusinkin. Eli koska tää oli tuossa trailerissa, niin me asutaan nyt tämmöisessä paikassa. Tää on ihan kivan näköinen. Katsotaan, mä kyllä tiedän, miltä tää täällä näyttää jo, mutta siis tää on tosi tämmönen niin kuin perus. Että tässä ei mitään ihmeellistä oo, ja me ei vielä tänne mitään osteta. Mutta tässä on meidän talo. Ja täällä oli siis tää salakuuntelujuttu. Ja mä ostan nyt ihan heti kuuntelulaitteen, koska mä en tiedä, kenen me laitetaan tää. Koska mulla on hyvä visio siitä, miten me saadaan tietää tästä kaikkea. Vitsi, täällä on tää läppärikin täällä. Mutta mä en halua olla kotona, koska tämä maailma on uusi ja täällä on tosi paljon nähtävää ja kaikkea. Meillä on vielä ollenkaan katsottu, mitä kaikkea täällä on. Tää on oikeasti niin siisti. Täällä on joku tämmönen lentokone meistäkin. Mä en tiedä, voisiko tuolta niinku löytää jotain, mutta tuolla on ainakin noita kasveja. Mä haluan mennä tutkiin noita. Okei, täällä meidän suoraan meidän talon vieressä on tällainen kasvi. Tullaan tänne. Tulepa tänne, Jemina. Mun täytyy nyt aina harjoitella, kun aloittaa uuden Let's Play, niin on uudet nimet. Mutta tämä nimi siis on Jemina Lahtinen. Eli nyt Jeminan kanssa mennään tutkimaan jotain juttua. Ja me voitaisiin itse asiassa aloittaa suoraan se armeija, koska mä alussa ajattelin, että jos mä tekisin tälle miehen, niin se voisi aloittaa armeija. Mutta siis niin kuin, minkä takia nainen ei voisi aloittaa armeijaa? Okei, ota valokuva. Okei, ota valokuva siitä kasvista. Okei. Siis toi huhtaa tolleen.
Simin tavaraluetteloon on lisätty kuva eriskummallisesta kasvista. Sitten vielä katsotaan, tuleeko tässä jotain tekstiä tai jotain. Siis mä en niinku... Tää on niin siistiä. Mä oon niin innoissani kyllä tästä. Tämä eriskummallinen kasvi hohtaa kummallisesti aivan kuin sitä hallitsisi jokin toinen olento. Näyttää kuin se sisällä oleva... Sisällä kasvaisi jotakin. Okei, hyi. Mut siis tässä on siis sellainen juttu, että tässä on niinku ideana tässä koko Let's Playissä se, että me niinku... no mä en tiedä, että oisko... Joo, täällä on näitä tyyppejä. Ne on oikeesti niin... pelottavia. Kattokaa nyt tota. Silleen, moi nainen, mitä kuuluu? Siis niinku, täällä on siis joku kai, mä en tiedä, onko se joku sairaus tai joku, ja me halutaan siis tutkia niinku sitä sairautta ja yritetään niinku selvittää joku mysteeri tai parantaa, no mä en yhtään tiedä. Mut me nyt laitetaan täältä, että etsitään töitä. Itse toi on pelottava. Voitko mennä pois? Älä tuu puhua mulle, ok? Häivyn vaan sieltä, mä en halua puhua teille vielä. Mut nyt aloitetaan työt, tai työt ja työt. Otetaan siis täältä, tässä, armeija. Meidän pitää siis vähän fyysistä kuntoa niin kuin, tavoittaa ja tälleen, mutta tää on mun mielestä silleen niin kuin, semmonen ammatti, mitä pystyy myös tehdä kai etänä vähän sen tai jotain. Mä en tiedä, pääsis me niin kuin, tonne ainakin armeijapaikkaan, mä en tiedä. Mutta fyysinen kunto ja kurinalaisuus ovat armeijassa menestymisen avaimet. Arvoasteikossa nouseminen ei ole helppoa, ellei kykene osoittamaan fyysistä voimaasi. Okei, no meidän pitäisi vähän niin kuin silleen uranhaaraton upseri ja sitten peitetoimia. Okei, Jemina on nyt allokas yrityksessä Strangervillen tukikohta maanantain. Okei, työtehtävä, harjoittele sparrausta. Okei, mikä on sparraus? Osta koulutuspotti kuvastosta. Okei, eli siis meidän pitäisi niinku, no ei oteta sitä vielä, se on se koulutuspotti. Meidän pitää ostaa semmonen, että meidän täytyy hakkaa sitä ja kaikkea. Mut siis, hei, täällä on tää kioskityyppi. Oh my god, okei. Siis mä ajattelin, että mä voisin laittaa tälle tiipille sen kuuntelulaitteen, koska niin kun, tää nyt ilmeisesti on tämmönen kuulon, jo salaliittoteoreetikko, toi on niin vaikea sana. Sinä Irvin Price, me laitetaan suhun siis toi. Eikä jutella vaikka Strangerville, sit katsotaan nyt kertoisko se tosta jotain, sit katsotaan mitä tosta voi ostaa. Voitaisiin yli tinkiä, jos se antaisi vähän halvemmalla meille jotain. Toi on kyllä niin siisti, kun tolla on toi hattu päässä. Olen kuullut, että kaupungin ulkopuolella olevassa kraaterissa, ai niin siellä on se labora, pitäisikö meidän jo tässä jaksossa käydä tuolla, osta vaatteita. Osta ja laita päähän foliohattu. Onks foliohattu? Se ei varmaan oo toi kattilajuttu. Ehkä me ei tingitä, salasäiliö. Tule takaisin, kun olet löytänyt oudot itiöt salaisesta laboratoriosta. Okei, se oli tommonen, oh my god. Sitten tule takaisin, kun olet tutkinut salaisen laboratorion oven. Okei. Osta kummaa tavaraa. En kestä tota hattua. Oh my god. Okei, täällä oli näitä vakoilunappeja. Me ostettiin jo semmonen. Me laitetaan siis tohon tollanen. Sitten täällä on näitä tällaisia julisteita. Eriskummallinen hedelmä. Joku kommentoi mulle, että älä syö tuota hedelmää. Että mä en uskalla ostaa tota. Kahjo. Okei, täällä on niinku näitä, mitä kaikkia tuolla on. Laavalamppu. Hei, ostetaan laavalamppu. Tai itse asiassa, no joo, keltainen on kiva. Sitten ostetaan tollanen. Tässä on niinku näitä. Ehkä me voitais ostaa joku tämmönen kirja. Mä en tiedä, saaks näitä jostain muusta. Mutta otetaan tämmönen mysteeri. Sitten otetaan joku vakoojakirja. Mimosa vaan leikkii tuolla. Nyt siis ostetaan lehmäkasvitutkielma. 7000 tapaa uskoa olevansa todellinen ennustaja. Otetaan joku keksintökirja. Okei, me nyt ostettiin vähän kirjoja, että pystyy lukemaan sit niitä. En kestä tota hattua tän päässä. Saaks ton sit niinku pois? Mä en tiedä. Hei, täällä on meidän arvomerkki nytte. Ei kun teknisen tiimin oivalluspalkinto. Okei. Okay. What? Kätke kuuntelunappi. Okei, okay, laitetaan tuohon se kuuntelunappi. Mä en tiedä, miten se toimii, et miten siitä aina... Okei, okay, sä pyydät sen tänne. Okei, okay, miten sä laitat sille kuuntelunappin? Toi sulki sen kiskan nyt sun takia. Niin se menee. Okei, okay, katsotaan, miten me saadaan tuohon kuuntelunappi. Oh my god, sehän niinku halaa sitten laittaa sen tonne. Please, älä huomaa. Irvin Price ei huomannut, että hänen kätkettiin kuuntelunappi. Okei, eli kuuntelulaitteella ja sitten mennään. Okei, käydään kotona. Hei, meillä on tervetuliaiskomitea. Voi ei. Tää on tosta nainen. Mitä sä teet täällä? Missä meidän koti on? Täällä on meidän koti. Oh my god. Ehkä me sanotaan... Okei, kutsutaan naapurit sisään.
Toi tuo meille hedelmäkakkuu. Oikeesti nämä simit on tosi pelottavia, silleen niinku... Tää oli siinä trailerissa just se tyyppi. Ehkä jutellaan sille tyyliin. Tuuppa nyt nopeasti. Mulla on tää hitsin foliohattu päällä. Tuossa lukee riivattu. Oh my god, okei. Moi vaan, tulkaa vain sisään. Yritä puhua simille, yes. Okei, yritetään puhua tolle. Oikeesti nämä on pelottavia. Okei, mä haluan saada teidät niinku parannettua. Mihin sä laitat sen kakun? Ai tänne. Oi herranjestas. Okei, katsotaan jos me pystyttäis puhua tälle tyypille. Vitsi, tässä kestää niin kauan, kun noin niinku niin hitaat kävelee ja silleen... Come on, voit sä yrittää nyt puhua sille naiselle? Okei, katsotaan. Haloo! Wow, toi vaan säikäyttelee meitä. Okei, tervetuloa Strangervilleen. Okei, hei tota... Herätä! Mikä toi herätä juttu on? Hei, meipä nyt takaisin sen luo. What? Mitä sä teet sille, jos sä herätät sen? Niin onko se nyt jossain vähän niinku horroksesta tai jotain? No niinku näkyy, niin tota... toi on vähän tyhmän näköinen. Oot sä jossain horroksessa, nainen? Sä vaan meet mun läpi. Noniin. Ei onnistunut herättää sitä. Entäs sä koitat uudestaan? Koita uudestaan. Mä haluan tietää, mitä sä teet sille. What? Toi vastus... Toi laittoi mun jääkaappiin semmosen jutun. Laittaaks toi mun jääkaappiin ton? Avaa. Viis. Kohtaa uhkaavasti. Miksi sä laitoit tän tänne? Oliks tässä tota... Täällä oli istutuslaatikoita. Onks tässä siemeniä? Eriskummallinen kasvi. Täällä kasvaa noita vai häh? Tää ei nyt ihan onnistu. Tää nainen... Tai tää mies. Yritä puhua tolle. Älä mene kastele niitä. Liity meihin karanteenissa. No en varmaan. Ei kun kraaterissa. Mä en halua liittyä tein. Toivottavasti... Älkää nyt lähtikö. Ei, mä voin puhua niille. Mä voin puhua tolle. Okei, noi vaan lähti. Noi lähtee. Ne haluaa, että mä liityn niihin. Okei, mennään sinne laboratorioon ihan kohta. Mä haluan ensin nyt... Katsotaan, että jos mä juttelen nyt tälle. Voit sä niinku kertoa mulle jotain Strangevillestä? Okei, näin nyt niinku... Haloo, nainen. Sä olet pelottavan näkönen. Oh! Miksi täällä on tämmösiä? Mitä? Oh. Mitä? Se tyyppi... Takavarit... Täällä on joku lappu. Mitä? Jääkaapissa havaittiin jälkiä itsestä. Olemme takavarinokoineet sen sisältöinen. Saat korvauksen. Nää vaan tuli. Mitä? Oh my god, ketä te ootte? Onni Hakkarainen ja Milla Jakanen. Ne vaan tuli kämppää sisään, vei mun jääkaapi. Mä en voi edes niinku, sinulle ei lupa tähän kun olet tutkinnon alainen. Oh my god! Ne vie ne pois! Mitä? Eikö näitä saa kasvattaa ees? Mitä? Oh my god! Tutkinnon alainen, okei. Mä en nyt pysty jutella. Mulla ei jääkaappi, mulla ei mitään. Täällä ei ole mitään nähtävää. Kaikki on normaalilla toimintatasolla. Pysy voitolla salaisesta laboratoriosta. Hyvää päivänjatkoa. Salakuunnellaan tuota tyyppiä. Ja sit mennään sinne laboratorioon, koska niinku, jos joku noin sanoo mulle, että mä en saa tulla sinne, niin mä meen sinne. Tolleen sä kuuntelet sitä. Katsotaan. Logiikka, taito. Eikö se osta kuuntelunappeja? Häh? Mä en mieti sille, että lopettiko se noin nopeasti sen kuuntelemisen. Oh my god. Tossa on kunnon tollanen siis toi audiokäyrä juttu ja kaikkee. Kumpa meillä selvisi jotain niinku tosta? Tää niinku näkee tästä paikantimen, sit siinä näkyy noit audiokäyriä, sit täällä menee jotain outoja numeroita. Hei, nyt sä kuulee sen äänen. Oh. Sä onnistuit paikantamaan sen. Okei. Okay. Pitää pysyä liikkeessä, armeija on kannoillani. Jemina sai tämän. Huippusalainen äänite. Okei, mut mikä tää lappu, mitä ne toi tänne? Katsele. Ne toi, tai siis oliks tää lattialla vai niinku... Siis täällä on joku lasikin. Okei, sä katot sitä lappua, voisiko siitä niinku tulla meille jotain? Kyllä täälläkin taas menee toi tyyppi. Siis mistä tää lappu tuli? Niin tää oli tää. Outo viesti Strangervilleen salaisilta agenteilta. Niin joo, tää niinku...
vältä menevästä. Okei, me mennään sinne laboratorioon tietysti nyt, koska niinku, jos mua kielletään silleen, että sinä et saa mennä sinne, niin minähän kuulen menen. Siinä on nyt meidän uusi jääkaappi. Musta tuntuu, että ne ei edes antanut noin paljon rahaa. Oli pakko takavarikoida mimosalttoin lelu. Mut okei, mä halusin ton hatun pois mun päästä, mutta mä en tiedä saaks mä sitä mitenkään pois. Okei, okay, mä oon nyt tässä, niin okei, okay, eli siis tulee tänne se hattu ton jälkeen. Mä otan nyt sen hatun pois mun päästä, koska mä en jaksa, että se on meidän simillä, mutta tosta voi siis laittaa ton aina takaisin päälle. Ja nytten me siis lähdetään sinne laboratorioon, koska siis nää tyypit ei ilmeisesti halua, että mä menen tänne. Niin mehän kuule mennään tänne. Ja mennään tänne yksin, tai mä en tiedä, no mennään yksin, ei totuta Ervinia mukaan, mutta mennään tänne nytten, katsotaan mitä täällä on, tää on erittäin mielenkiintoista. Tänne mä siis en saisi tulla, mutta täällä mä oon. Täällä on ihan sikan näitä kasveja. Pääsääks mä tutkiin näitä? Okei, mennään katso kohdetta eriskummallinen kasvi. Okei, mä pääsen siis tänne sisälle. Tutki. Oh my god. Tästä tulee vähän mieleen se viidakkolisäri, eli mä voin vaan kävellä tonne sisään. Täällä ei tällä hetkellä oo ketään. Mä voin vaan mennä tonne tyyliin tutkimaan Tuolla on, täällä on erikseen alakerta. Tää jatkuu, tietteks tää paikka, mutta mä en niinku näe noita juttuja vielä. Kuinka... joo. Okei, tosta tulee toi sama teksti. Tää on aika silleen niinku pelottavaa tai jotain. No mennään tänne. Aloitetaan tutkimaan tätä, koska miksei tutkittaisi tätä, mut siis tää on vähän... Pääseekö mä tänne jotenkin sisälle? Tutki. Niin, se ovi on täällä puolella, okei. Okei, eli täällä on pääovi. Tänne mä en saa tulla, mutta täällä mä oon. Täällä on tommosia jättisatelliitteja. Täällä on armeija-autoja. Mä voitais ehkä ensi jaksossa vähän silleen katsoa tarkemmin tuota armeijajuttua. Tai silleen mä en tiedä, että okei, ne on 14 tuntia. Meidän pitäisi tehdä toi sparrausjuttu, mutta... Okei, eli siis sä tuut tänne siis kirjoittelee jotain juttuja. Voidaanko me mennä tonne yksin? Mä en tiedä, olisiko mun sittenkin pitänyt ottaa ehkä seuralaisia tänne, mutta tossa menee jotain outoja tekstejä. Tämä ovi on lukossa. Sen avaamiseen tarvitaan avainkortti. Joku kaupunkilaisista saattaisi tietää, mistä sellaisen saa. Ennen lähtöä kannattaa koluta lisää tietoa salaisesta laboratoriosta muistikirjaan. Muistikirjaan? Tässä käytetään tätä muistikirjajuttua. Mikä näistä nyt oli se muistikirja? Tässä. Etsi avainkortti salaisen laboratorion oven avaamiseksi. Okei. Aha, mä voin näitä tutkia. Etsi todisteita. Okei. Eli mä en tiedä, mistä mä etsin todisteita, mutta mä etsin nyt jostain todisteita täällä. Siis tää on niin siistiä. Jimina löysi Strangervillen todisteen epäilyttävän sumea kuva. Voidaanko me sitä kuvaa jotenkin niinku? 15 todistuskappaletta. Salaisen kansion avulla voit saada jonkun suostuteltua antamaan sinulle avainkortin. Eli 15 todistetta me tarvitaan. Onks täällä niinkun... Voiks noit tutkia jotenkin? Tässä on Toi on vaan niinku matto niinku mun mielestä. Täällä on näitä. Okei, etsi todisteita. Hakkeroimalla. Oh my god, mä voin siis etsiä ihan mitä niinku... Mitä mä vaan keksin, niin niinku todisteita. Okei, no katsotaan. Katsotaan nyt, sä etit sieltä todisteita. Kissat riahuu taas vaihteeksi. Okei, nyt tää etsii vaan täältä. Tää on aika creepy, että voiko tänne tulla nyt esimerkiksi jotkut, siis ne tyypit, ne vakoilijatyypit, voiko ne vaan tulla tänne olla silleen, että hei, läppäs pois täältä tai jotain. Mä en tiedä, mutta pelottavaa. Salattu USB-laite. Taitava ohjelma voi ehkä kyetä purkamaan salauksen. Okei, meidän pitää siis aloittaa siis häkkeröiminen, koska ilmeisesti sitä tarvii tässä aika paljon. Voinko mä tutkia jääkaapista jotain? Kokkaa. Ei kokata, kun siis katsotaan, että jos me avataan tää. Okei, siellä ei ole mitään. Täällä on kans lisää näitä todisteita. Täällä on tosi paljon sitä tuolta todisteita. Fitsi. Mun on pakko, tai siis ohjelmointia pitää harjoitella. No, katsotaan, jos me löydetään täältä nyt jotain lisäjuttuja. Eli meillä on nyt täällä noita kuvia. Mihin se USB-juttu edes meni? Vai tuliko se USB-juttu, että se on niinku nyt joku todisteaineisto tuolta tai jotain?
What? Nää äänet on kyllä niin kriipeä. Kyseenalainen palikka. Okei, se meni nyt sinne. Eli periaatteessa nyt, vaikka mä löydän näitä asioita, niin mä en vielä tiedä, että mitä siinä on. Et sit kun mä saan ton todistus, tai pakettisalaperäisiä siemeniä. Eli sit kun mä saan tän, niin sit mä voin tehdä ton. Ah, niin, okei. Eli mä voin siis kysellä myös muilta tyypeiltä. Tutkitaan nyt, koitetaan katsoa, että me saadaan täältä tutkittua ihan niinku kaikki, mitä me pystytään. Mä nyt katon täältä nämä kaikki, että pystyks mä jossain muualla katsoa näitä. Okei, täällä on paljon todisteita. Eli tuolta etsit todisteita. Sitten siellä on seuraava huone tuolta. Tuolta. Okei, täällä on ihan sikan todisteita. Eli me saadaan nyt jo kerättyä tosi paljon todisteita tässä samalla, kun me ollaan täällä paikassa. Mä voisin pitää tätä nyt ehkä pikakelauksella. Katsotaan meidän Simin vointia. Sillä on vähän nälkää, hupi on alhaalla. Ei, eikö tää just pitäisi olla hauskaa? Infrapuna mikrofilmi. Okei, nyt meillä on 7 näitä. Siis tää on niin siistiä, että tää voi silleen etsiä. Mun mielestä on ehkä tosi kiva silleen, että me ei kuitenkaan niinku päästä tonne heti, että meidän pitää niinku tutkia oikeesti kysellä ja kaikkea, joku avainkortti saada. Me löydettiin just äsken joku osin sensuroitu raportti. Okei. Nytten saatiin raportti. Tuolla on vielä yksi juttu ja sitten mennään varmaan kyselemään niiltä joltain. Yritetään puhua niille oudoille ihmisille. Taas uudestaan saatiin toi salattu USB-laite. Osin sensuroitu raportti. Okei, hei, vitsi kun mä en voi edes pelaa täällä tietokoneella. Hei, me päästään täältä tänne takapihalle. Mut nää kasvit on varmaan, mun mielestä siinä tulee sama teksti, vaikka mä katon näitä. Että toi ei varmaan vaihu mitenkään toi teksti tai jotain. Kello on 8:30, musta tuntuu, että me ei kannata olla täällä yöllä. Tästä kuulosti ihan sikaouto ääni. Okei, tästä tulee aina toi sama teksti. Okei, musta tuntuu siltä, että me lähdetään täältä labrasta nyt pois. Meillä oli aika paljon nyt noita todistusaineistojuttuja. Aha, täällä asuu joku. Käydään ton tyypin luona. Täällä asuu joku, ehkä toi vois niinku ehkä auttaa meitä, kun se on paikallinen. Vanha Penelope, okei. Eli siis, asuuks... Siis niinku, onks tää sun koti vai hää? Kuputa. Siis, oh my... Aa, tuolla on kellarialue. Okei, siis mitä ihmettä. Okei, katsotaan, mennään koputtaa. Tuolla on tällainen kunnon kyltti tai siis ovi tässä, et ei alieneita tänne. Please avaa mulle ovi, kello on myöhään. Sisään, okei. Eli nyt me päästiin tänne sisään. Okei, tää asuu tämmöisessä... Oh my god. Tää asuu tällaisessa... bunkerissa. Tää on vaan täällä tietokoneella. Sitten täällä on tämmösiä varastojuttuja. Voinko mä niinku itse todisteita? Okei, ehkä mun pitäisi sanoa, että olen moi, mutta mä tuun vaan tutkii todisteet sun kämppään. Tässä on täällä jossain... Toivottavasti toi ei valita mulle, kun mä luen tuolta ton juttui. Mutta pyydä avainkortteja. Esittäydy armeijatyyliin. Hei, vai... Musta tuntuu, että toi ei kyllä tykkää, jos mä esittäydy armeijatyyliin, koska mä en tiedä outoja piirustuksia. Juttele Strangervillestä. Meillä on siis kohta 15 todistetta. Eli periaatteessa me voitaisiin kohti saada meille avainkortteja. Ehkä varmaan ensi jaksossa kuule päästään sille labraan. Katsotaan, me jutellaan. Vain armeija ja tieteilijät pääsivät laboratorion salaiseen osaan. Ehkä voisit saada avainkortin joltakulta heistä. Okei, eli armeijan tai tieteilijän tyypiltä, mun pitää kysyä. Eli tää ei esimerkiksi niinku anna. No okei, testataan, jos mä pyydän tolta sitä. Mut musta tuntuu, että tolle ei oo sitä. Katsotaan, jos mä oon silleen, että hei, voisit sä antaa mulle sun avainkortin, jos sulla olisi. Minä olen vain eläkkeelle jäänyt taistelulentäjä. Luuletko tosiaan, että minulla olisi jokin ihmeellinen avainkortti? Arvatenkin jollakulla noista tieteilijöistä tai sotilaista voisi olla jotain. Okei. Okei, että ne ei jaa niitä ihan kelle tahansa. Okei, no musta tuntuu kans, että ne ei anna. Lähetä salainen kansio hakkerifoorumille. Hanki avainkortti. Taso 5 armeijauralla. Okei. Tässä on niin paljon kaikkea, mitä pystyy tehdä, mutta mä en nyt tiedä, mä en oikeastaan pysty tälle mitenkään muuten siis puhuu. No katsotaan, jos mä juttelen tosta lisää, että kertooko se noin samat asiat? Täällä ei oikein ole mitään muuta. Okei, tää ei nyt osaa auttaa meitä yhtään enempää. Okei, no ehkä me lähdetään pois tän luota, koska tää ei osaa auttaa meitä.
kaupungin asukkaiden ajanviettopaikka. Tieteilijät viihtyy kirjastossa ja sotilashenkilöt baarissa. Ah, me voitais mennä baariin ja me voitais sieltä ehkä johonkin sotilastyyppiin tutustua. Asuntoautoalueen läheltä löytyy kumman tavaran kauppa. Sieltä voi ostaa... Okei, joo. Toi oli toi paikka, mutta mä en tiedä, että mun pitäisi sitä sparrausjuttua harjoitella. Mä en tiedä, me ehkä mennään nyt kotiin kuitenkin, koska meidän pitää harjoitella siihen armeijan juttuun. Koska mä en tiedä, että onko toi armeijan juttu, että semmoinen, että meeks mä jonnekin armeijan paikkaan, vai lähteekö tää töihin ja mä jään kotiin. Mulle mitään hajuu, joten tehdään, ostetaan nyt se robotti, että saatais jotain ylennyksiä jotain nopeammin. Meidän kämppä on kyllä niin pieni, mutta me voidaan laittaa se varmaan ulos. Toivon, että se ei mene rikki. Mua häiritsee sitä näyttää, että mulla olisi koko ajan jotain uutta tässä. Mä laitan tänne muuten hedelmäkorin, koska meillä ei ole hedelmäkoria. Tänne ei mahu hedelmäkoria. Okei, laitan se ulos. Okei, siinä on hedelmäkori, mutta nyt se joku juttu tänne. Eli se on tämä luultavasti, mikä meidän pitää ottaa. Laitetaan tää vaikka tämmöisenä, ja sitten laitetaan se tuohon ulos. Okei, eli nyt tullaan testaamaan tätä. Harjoittele sparrausta. Okei. Katsotaan, miten tää toimii. Täällä on aika pimeetä. Toivottavasti täällä ei voi yöllä tapahtua jotain pelottavaa. Oh my god. Kuntoilutaito saatu. Siis mä en kestä. Siis tämä on ihan sikahianon näköinen. Kattokaa tätä asuntoautoa. Siis voisiko Simsiin niinku tulla, että tonne voisi niinku mennä asuun? Siis mä voin mennä istua tän pihalle, mutta mä en voi niinku koputtaa tänne. Toi on ihan sikahianon näköinen. Mutta okei, kuinka kauan meidän pitää harjoitella tota? Meillä on 8 tuntia töihin. No, mä voisin odottaa itse asiassa tän Let's Playn silleen niinku... Me lopetan tää ihan kohta tää jakso. Mut hei, painakaa tykkäykset, jos te haluatte nähdä seuraavan osan nopeasti. Mutta nyt mä harjoittelen tätä vähän aikaa ja meillä alkaa kohta työt. Mä haluan katsoa vielä, että päästäänkö me jonnekin armeijapaikkaan. Okei, me saatiin toi tehty. Me saatiin siitä rahaa. Saavuta taso 2 kuntoilussa. Komentelua. Mikä on komentelua? Aa, koska tää on armeijassa, niin... Aa, tää niinku neuvoo tätä silleen. Hyvä, hyvä. Nyt sinä komentelit oikein. Mistä toi ääni tuli? Hei, kuka sä oot? Kuka sä oot? Salaliittoteoreetikko. Just mä sanoin sen oikein, okei. Okay. Karismataito. Tuosta löytyy jotain karismataitoa. Nyt se ei tykännyt meistä. Okei, tehdään nyt silleen... Musta tuntuu, että sä et tykkää tästä kakusta, mutta me voitais kuitenkin niinku syödä sitä. Avaa. Ota palanen. Katsotaan, sulla on hirveä nälkä, niin jos sä tykkäisit vaikka tosta. Syödään nyt tuota kakkuu. Hei, tää tykkäs tästä kakusta. Olikohan siinä kakussa oikeasti yhtään hedelmää? Okei, nice. Täällä oli nyt näitä. Mä en tiedä, mun pitäisi varmaan niin kuin... Periaatteessa tässä on silleen, että mä voin niin kuin kokoa tämän, ja sitten mä voin lähettää sen hakkerifoorumille, että mun ei itse tarvii edes osaa hakkeroida välttis. Mutta mä kuitenkin haluaisin osaa hakkeroida tässä pelissä. Hei, kuunnellaan... Aa, mitä? Sala kuuntele. Voinko mä kuunnella vaan kerran sitä tyyppiä? Eikö niin, mä sain siitä jonkun nauhan, eli mun pitää joka kerta ostaa uusi kuuntelulaite ja sitten uudestaan aina laittaa se siihen. Okei, ehkä vähän tyhmää, mutta mä ostan noit lisää, koska sit mä voin kätkeä niitä toisiin tyyppeihin myös. Mä nyt teen silleen, että tää nyt nukkuu tässä, koska meillä alkaa noit työt ihan justiinsa. Monet meillä alkaa työt 6 aamulla. Aamuja vaan. Työpäivä, mitä Jemina haluaa tehdä? Tee etätyötä, mene töihin, ota. Okei, eli etätyö. Mä en nyt tiedä, että onko toi etätyö alokas, mene lenkille. Koska jos mä laitan, että se menee töihin, niin meneekö se sinne oikeasti? Vai niinku, koska tossa ei kuitenkaan ollut sitä kuvaa, että se niinku menisi oikeasti töihin. Mut meidän etätyötehtävä on siis, että me mennään lenkille, okei. Mene lenkille. Sä oot nyt vähän surullinen. Sen jälkeen voit tulla käymään vessassa. Okei, se on vihonen, koska se joutuu lähteä lenkille. Me saadaan luultavasti tästä kanssa tuota kuntoilutasoa. Ja itse asiassa tähän loppuun mä haluaisin vielä yrittää kuitenkin, siis mä haluan tietää, mitä se herätäjuttu tarkoittaa. Hei, tuolla menee toi tyyppi, mutta nyt se ei edes oo sellainen. Okei, eli musta tuntuu, että se on joku horrosjuttu, ja sit mä voin herättää sen horroksesta, ja sit mä voin varmaan niinku jutella sille tyypille. Apu, meidän tarpeet meni yhtäkkiä sikahuonoksi. Kauan tää lenkkijuttu pitää olla? Okei, mä sain sen tehtyä jo. Okei, sä voit hei mennä jo kotiin. Musta tuntuu, että tuolla me ei saada tehtyä mitään. Nyt kävellään äkkiä kotiin tai juostoon.
Okei, nyt mä sain tota pikkasen hoidettua, joten nytten viimeinen juttu, eli käydään vielä tuolla tota kaupungissa täällä Strangevilleen siinä jossain Plaza, oliks Plaza sen nimi? Mennään tonne baariin, koska mä veikkaan, että siellä voisi sit olla niitä sotilaita, voisi ehkä laittaa niitä salakuuntelulaitteita niihin. 8 kelloa, hei täällä on tällainen tyyppi, esittänyt armeijatyyliin, okei, hei testataan tota, sulle ei oo tommosia armeijavaatteita, mutta siis, oi tää baari näyttää sikakivalta. Katsotaan, miten esittäydytään armeijatyyliin, toi kävelee tonne. Hei, et sä nyt varmaan armeijatyyliin esittäydy silleen, että sä istut. Haloo? Sulsulla, sä et edes tehnyt sitä. Kysele armeijan tukikohdasta. Okei, kysellään vähän tukikohdasta. Sitten täällä on tää, kuuntele käynnistä. Okei, tässä ei tarvii ostaa mitään. Kesäbiisikanava. Meitä on ohjeistettu pysymään vaiti. Aa, okei. Otan toi biisi, ok. Laitan toi päälle. Voiks mä niinkun juttele Strangevillestä? Katsotaan mitä tää kertoo meille. Kerrotko meille jotain mielenkiintoista? Sit vois kysyä tuolta mehumestarilta. Oletko huomannut eriskummalliset kasvit, joita kaupunkiin on putkahtanut? Pysy loitolla niistä. Seudun tieteilijät ovat tehneet niillä kokeita. Okei. Okay. Jutellaan tollekin nytte. Milla sä oot paljon uusia tuttuja. Mä olisin löytää yhden semmosen tyypin, siis joka on ihan... Okei, sinne lähti toi sotilas. Sotilastyyppi, no ei se mitään. Olen kuullut, että salaisessa laboratoriossa on menneellä jotakin kummallista. Seudun tieteilijät. Okei, mut ei toi... Se ei halunnut kertoa meille mitään. Kuka toi on? What? Mikä ihme? Lähipaari on tunnetusti upseerien suosikkipaikka. Mitä mä just sain tehtyä? Mä sain just tehtyä jonkun jutun. Okei. Okay. Hei, täällä on tämmönen tieteilijätyyppi. Esittäydy armeijatyyliin tolle. Me esittäytyy tolle. Katsotaan, hei nyt te... Esittäydy armeijatyyliin. Toi ei oo armeijatyyli. Okei, jutellaan tosta. Katsotaan, jos toi tietäis jotain, koska se on tieteilijä. Voit hankkia avainkortin salaisen tarpeeksi todisteita. Okei, eli siis mulla on melkein kohta siis todisteita siihen. Eli mä tarvin 15, mä tarvin enää 4 todistetta. Täällä on nyt armeija autoi. Mä haluaisin nyt löytää yhden semmosen eriskummallisen ihmisen, jolle mä voisin puhua. Täällä niitä on. Laitetaan siirry tänne. Käytän tätä pikakomentoa nytte. Okei, mun Simi nyt tuli tänne. Yritä puhua Simille Maija. Moi Maija, voisinko puhua kanssasi hieman aikaa, hetken aikaa? Hei, laitetaan tähän tommonen kuuntelunappi. Mä oon ohjelma, että mun laittaa... Mä oisin voinut... Kätke kuuntelunappi. Omistaudu emolle, häneltä saat rauhan. Älä huomaa mitään. Ei huomannut, okei, hyvä. Nyt herätä se. Koita herättää se. Aa, okei, eli se niinku lyö sen naamaa. Hei, se heräs. Okei. Katsotaan, mitä toi tietää. Oota, mä en niinku Strangeville väki ei kerro ihan kelle. Eli mun täytyy niinku, minulla on todisteita, mutta minun ei tarvitse. Okei, eli pyydä hengailemaan. Yritetään tutustua tähän, jos tää kertois jotain. Strangeville tutkinta. Okei. Intoile hedelmäkakusta. Tee kunniaa. Mitä toi tarkoittaa? Okei, katsotaan mitä toi tee kunniaa juttu tarkoittaa. Ahaa, toikin osaa armeijan juttuja. Okei. Tää tyyppi on tieteilijä, mä nyt vasta tajusin. Okei, katsotaan jos mä nyt teen juttelen. Voit sä please kertoo mulle jotain? Kerro mulle jotain. Minulla on todisteta... Okei, se ei vieläkään halua puhua. Vaihda loistavia ideoita intoille. Meidän pitäisi olla tästä meidän tosi hyvä kaveri, niin se kertoo meille. Okei, toi on kleptomaani. Pyydä todisteita. Pyydetään nyt niitä siltä. Me ei nyt niinku voida ainakaan ottaa tätä meille kämppään hengäilemään, koska hän on kleptomaani, se varmaan varastaa meiltä jotain. Mitä? Lentotarkkailukuva. Okei, me saatiin joku kuva. Mä en tiedä, tuliko se tänne. Joo, se tuli tonne. Okei, nice. Olisiko sillä jotain lisää? Jutellaan lisää tosta. Voit hankkia avainkortin.
Okei, eli siis mä tarviin vielä 3 niinku tollasta, niin sit mä saisin avainkortin. Okei, mut hei, me lopetetaan tää jakso tähän. Eli ensi jaksossa luultavasti päästään tutkimaan sitä laboratorioa, koska meillä on tällä hetkellä 12 todistetta. Ja mä toivon, että tykkäsitte tästä videosta, ja painakaa peukut ylös, jos haluatte tätä lisää tätä sarjaa. Okei, no tätä tulee kyllä lisää, mutta me nähdään ensi videossa. Toivottavasti piditte tästä videosta. Moi moi!